Heipä hei. Mussut jo. Oulu. American Truck Simulator. Tässä juuri ihailin tätä ilmeisesti katista apinoivaa tämmöistä bulldozeria, puskutraktoria. Tää on tällä pajalla. En tiedä, onko ne päivittämässä tähän parempia tekstuureja. On sen verran huono tekstuuri, että olisi syytä päivitellä. Puuttuu toista puolta tela. Näköjään, ja täällä on joku kaivinkone, josta hassusti peilaantui yhden muut asiat kuin mitä tuota kuvittelisi peilaantuvan. Onko täällä mitään muuta mielenkiintoista? Ei, tuolla on räjähtävä tynnyri, en mennä sinne. Kuormuri, ei kuormuri, kun kauha, mikä tää on, kaivinkone. Mutta tänään meidän projektina on kuljeskella tämmönen, kuljettaa tämmönen joku nosturihan tämä oli. Kyllä. Painaa 53 tonnia. 800 perävaunu. Näyttää ihan okolta. Renkaat on paikallaan perävaunussa ja sen sellaista. Veturina meillä löytyy, toimii tämä Peterbilt, jolla on tässä ajeltu ennenkin. Saa nähdä, lähteekö tää jyrä kuinka hyvin tai kaivinkone, mikä tuo nosturi, kuinka hyvin liikenteeseen, koska tämä mun Caterpillari on pikkasen alitehonen. Sieltä kuitenkin lähti liikenteeseen. Sinne lähti. Ops. Jaha. Jäätinkö mä heti kiinni johonkin? Mä jäätin, tuollahan tuonne portti. Voi että. Ei se saa kun ei ota sisäkuvaa niinku kunnon rekkakuskilta. No. Kyllä se kulkee. Hissukseen, mutta kulkee. Noin. Naps. Tähän tulikin ajoneuvo. Pikkasen leikannut vastaan tulen kaistetta. Kiitos. Sori. Jos saadaan tuo laitastua tielle asti. Näin. Meiltähän tämä käy. Käykös teiltä? Asustin nää ajelee osa täällä ilman valoja ja osa ajelee valojen kanssa. Tuokin Mustangin tulimman valoja konsanoon. Joo. Tästä voi tullakin mielenkiintoinen matka, sillä tämähän hyytyy jo tähän kohtaan. 6 tuntia olisi matkaa, 323 mailia. En jaksa laskea päässä paljonko se on kilometreissä, mutta 4 tunnin päästä pitäisi ottaa näköjään tirsatkin. Haaratrukki 53 tonnia Oxnardista. Tai Oxnardiin ollaan viemässä tämä laite. Nyt toivotaan, ettei tarvitse hirveästi pysähdellä ylimääräisiä, koska ui saatana, älä kato karttaa. Jaha, perävuono nappas kiinni. Siellä tuli nyt jollekin vähän isompi huollon tarve sitten. Mikäs siinä oli? Vanhemman näköinen jenkkilotko. Siinä näytti jotain Dotke Dartilta, mutta en ehtinyt kurkkaamaan, kun nyt pitää tosiaan kyllä aika lailla seistä kaasupolkimella, koska koska vaihteet on
Tai ei vaihteet, vaan moottorissa saisi olla enemmän vääntöä. Siin toi oli Plymouth. No. Joku Plymouth se oli kyllä tuo, minä sanoisin näin. Pistää vakkari tosta päälle, niin seistä kaasupolkimella ihan samalla tavalla, että vähän parempi asento tähän ajeluhommiin. Nostan tosta vakkari päälle. Mikäs siellä on? Vakionopeuden säätimen asetus. Cruise control 35 mailia, me saadaan ajaa 55. Mutta se pyyti sinne 55 saman tien. Automaattivaihteella posottelen, niin se itse asiassa helpottaa tämmöisen alitehoisella koneella varsinkin liikkeelle lähtöä. Se on nimittäin aika tuskasta silloin, kun yrittää manuaalivaihteisella mennä. Nyt toivottavasti kuljette sieltä. No kulkeekin siinä. Tonne pitäisi kääntyä, nyt pitää katsoa toi leikkaa aika hyvin, me jäädään tänne valoihin. Tässä kun ollaan valoissa, niin voidaan sillä aikaa ottaa vaikka valokuva. No voi hitto, tuli just sen nuppi tohon, että otetaan toinen. Noin. Ja, saadaan mennä. Tossa, Plymouth. Eiku Dodgehan toi jo. Dotke. Ei ole dartti. Voisko se olla dartti? Ei muista se ei ole dartti. Oi joi. Mä unohdin taas, että mulla on tommonen yli leveä ja pitkä ja korkea ja pahalta haiseva kuljetus, joka vaatii enemmän tilaa kuin on tottunut. Saa nähdä kuinka hirmuisen pitkä. Nyt pysykää vihreänä. Video tästä tulee, koska matkan teko on varsin hinnasta. Pysykää vihreänä. Kiitos. Matkan teko on hidasta ja silleen. Onks tässä valot? On punaiset. Mikä mun moottorijarrun nappula? No, saa mennä. Nyt meni hätävilkku päälle. Mitä sinä tuut? Mikä valot mun nyt päällä? No, mulla oli kaikki vilkut päällä siellä. Ylös ja alas oli samaan aikaan myös. Tuot nostan taas vakkari. 30. No, ei täihin varmaan 5-5 nousta kuitenkaan ennen kuin nopeusrajoitus taas muuttuu tai tulee liikennevalot, kun esimerkiksi tässä kohtaa. Jatka saa mennä taas vihreä. Amerikassa ollaan. Täällä ei ole niin paljon vietetty aikaa kuin tuolla Euroopan puolella, mutta pitäis kyllä. Täällä on aika lailla mukavimmat maisemat, varsinkin näissä tai niissä osissa, mitkä ei tullut ensimmäisessä pläjäyksessä. Täällä on panostettu hyvin näihin karttoihin. Päättyy, eikö mä käyn nyt tonne? Jääkö tää kaista loppu sit kuitenkin? Nyt pitää ottaa sit huolella tänne. Kyllä se sitten taipuu. Tässä meikin voisi olla pekonit päällä, mutta eihän mulla nappulaa. En käytä pekonia muuta kuin lautasella. Jaha! Se sitten... Joko se löi liinat kiinni, tai sitten mä olin vaan liian nopea vaihtamaan kaistaa. Mä näin sen auton tuossa sivussa kyllä ja olin kääntymässä sen perään, mutta joko se jarrutti tai sitten se ei ehtinyt alta pois. Tästä otetaan ratin kehän vähän tuohon tienopeuden päälle. Otetaan tätä aiempaa kurkkia tuonne.
Josko näkis, 55 on pyynti ja 40 nousee nyt. Ja tästä tämä. Opsan, opsan. Sieltä tulee jollain pekonit päällä. Miksi sillä ajaa sä pekonit päällä? Minä ymmärrän tuota. Että pekonia tarvitsee silloin pitää päällä, jos on normaali kuljetus. Silläkin oli pekoni päällä. Silloin jos on epänormaali kuljetus tai epänormaali kuljettaja, niin kannattaa pitää pekonit päällä, mutta muutenhan se pörtellään vaan. Vaan tota, ihan ilman mitään ylimääräisiä joulukuusia. Majakoita ei tarvita tällaisella hetkellä. Kyllä, kyllä. Kuinkas? Jaas, nyt on tiukka tilanne. Tuleeko tuo tuota eteen? Ei ehtinyt tulla. Käsi ylös. Tai jalka. Kaupressa Classic meni tossa. Kiinnostaako enemmän American Truck Simulator vai European Truck Simulator? Varmaan kyllä vastauksen, mutta kysyn silti. American Truck Simulatoria mä oon tälle kanavalle tehnyt paljon vähemmän kuin ETS, paljon meillä on 55. Nyt ollaan niin hyvässä vauhdissa, että nostaa 60 toi. Mennään pikkasen ylinopeutta. Kuitenkin pahoin pelkään, että jaha, siihen eteen piti tulla sitten. Pahoin pelkään, että tässä vielä hyydytään tämän matkan teon kanssa, niin jos se 60 meille antaa, tämä 65 sieltä saman tien. Ah, se on 60 päässyt nyt tuommoista 60. On kyllä hyvän näköistä letukkaa liikenteessä. Tuohon ne kiilaa niinku aika lailla eteen. Ei niinku paljon aina släkkiä tuohon ohituksen jälkeen, vaan kääntää siihen takapuolen kyllä niin laariin, että tietää. Ei muuten nouse 60 ylitse tämä nopeus, vaikka on kuinka pyyti 65, niin ei nouse. Kurkataanpa vähän ulkopuolta, mitä tämä näyttää. Tämä yleensä päättyy ongelmiin ja itkuihin tämä tämmönen kamera. Oh, tuohan keikkuu toi kuljetussysteemi tuolla. Mennäänpä takas tänne sisätiloihin. Pelottaa olla tuolla. Tässä laitteessahan on vain day cab, tai siis ei ole sänkyä, joten kun on uniaika, niin pitää katsoa, että on hotelli, mihin mennä torsottaa, tai motelli tai joku. Pelkästään semmosella tien sivustassa olevalla levähdyspaikalla ei tämän vehkän kanssa voi nukkua. Tässä ei ole sänkyä ja nämä penkitkin on tämmöiset erilliset. Mutta mikä toi tuossa takana oleva tommonen ränkylä on, että saako sen tähän väliin sitten, että sit taas niinku sit saas niinku NS-pedin tähän keskelle, mutta ei saa. Minä tämmöisessä kyllä yötäni aion viettää, vaan kyllä se on hankittava ihan. Jaha, siellä se tulikin. Hankittava kunnollinen yösi ja vähän harmillisesti menetämme tuon 2 tuntia. Harmillisesti menetämme tämän päiväajon nyt sitten. Mä joutuu ajat tuon loppuun taas yöllä, mikä on kyllä, se on kyllä tylsä juttu. Mieluummin ajaisin päiväseltään, ei te tarvitsisi tota. Jaha! Nyt ruvetaan saavuttamaan edellä menevän takakonttia siihen malliin, että pitää vähän hiljentää. Mikä tämä nyt on? Nyt tulee vielä rekkakin kylkeä. Pyynti uudestaan. Meillä ei hiljenty 5-5. Eiku 5-5 on koko ajan summa nopeus. Taas hiljennetään. Tätä pitää turva väli. Taas vakkari päälle. Mitäpä haukottelee nyt? Kaunis päivä ja linnut visertää. Ei voi nukuttaa tässä kohtaa. Siihen ei vaan putkahtaa eteen. Ne paljon anna kyllä ylimääräiset. No. Se kävi vaan tässä jatkomatkaa. Hei, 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 hei. Tein muuten
dokkari on... Cruise Control 65, kyllä. Se vaan oli motti niin kehno, että ei antanut vauhtia tarpeeksi. Tullut tommosta mäennyppylää, jonne olisi varmasti kiva lähteä haahuilemaan ilman juomaa ja talvitakki päällä. Lämmin tulis äkkiä. Kärpäset. Ja puumat. Saatanan puumat. Melkein kyllä semmonen tilanne, kun katsoo tuota ulkoilmaa. Opsa. Ulkoilmaa, että pitäisikö sitä käydä hakemaan sitä juotavaa tähän itselle. Samalla kun turinoi asioita, niin... Ja, meillä hyytyy vauhti taas. Onko tämä joku ylämäki vai? Onko meillä hirveä letkä takana? No ne pääsee toista kai sitä ohjaus tuntuu siltä, että tarvitsee päästä. Niin, jotain juotavaa tässä kyllä voisi siemailla samalla, mutta... Mutta nyt ei kyllä ehdi, kun on rekan ajo menossa. Tää hyytyy koko ajan, 38. Pistähän moottori pienempää vaihetta. Se on joku nappula, että varmaan onkin, millä voi vaihtaa manuaalisesti vaihteesta pienemmän vaihteen, mutta se on ollut N ja M. Ei. P. Op. P otti cruise controlin pois. Tasauspyörästä ei voi lukita. En minä halua lukitakaan. Mene pois. Kiitos. Jollain nappulalla pystyy vaihtaa vaihteita näin niinku... LK, J. No! Nyt se lähtikin tässä kiihdyttämään matkaa tai vauhtia sen verran, että eiköhän tässä pärjätä. Tai siis niinku ei tarvitse pienentää vaihetta. Men katsoo tuot valikoista. Valikoista, että millä nappulalla pienentää vaihdetta vaikka. Onkin automaatti käytössä, koska tossa olisi voinut pistää pykälän pienemmän, niin olisi ehkä päästy vähän verkkaisemmin. Joskin, aina kun vaihtaa vaihteen, niin silloinhan se hyytyy taas hetkeksi enemmän. Jos ymmärrät, mitä tarkoitan. Ei se mitään, minäkään. Ei vaikka vaihtaa vaihetta, niin kun lähtee veto pois, niin siinä lähtee heti vauhti hiipumaan. Siinä se on aika sukkela. Ja se vaihtohommissa mennään edelleen suoraan, eikä näitä yhtään mihinkään. Paitsi että jaa. No jaa. Tuolla on nukkumapaikka, mutta onkohan siellä nyt sitten hotellityyppinen ratkaisu vai... Vai, tuolla olisi varmaan, tuolla on hotelli, mutta eihän mä tätä keksintöä saa tuonne parkkiin mihinkään. Mulla ei ihan hirveästi olisi matkaa jäljellä. Ajoika 2-3 tuntia. 31 minuuttia, fakkos. Sen tapauksessa meidän pakko tehdä tässä pieni detuuri. Merkataanpa, vai ehdinkö vielä? Ehdin just. Dituuri tonne noin. Koska väsymys on hoidettava pois. Nyt pitää yrittää mennä aika kovalla vauhdilla, koska tästä tulee mäkiä. Mä en halua hyytyä siihen mäkeen. Rekkanuppi pois edestä, perhana! Lähti. Tämä on stop-merkki, mutta minä en kyllä noudata sitä, koska... Paitsi pakko noudattaa, koska... Tuota tuli luppi. Kääntyykö se tuosta minun edestä johonkin suuntaan? Kääntyy. Kolahtaako? Ei sentään rankassu minua!
No nyt rankasi, kun lähtee kohta kuudesta. Voi jee, veli! Mitä mun tästä pitäisi tehdä, kun... No, se peruttuu. Nyt varmaan mahtuu siitä. Pikkunen jono! Mikä se oli toinen täyttö? Eps, ei... Mä ku... Änä! Än niinku... Niilo 22, ei minäkin. Nyt tuleekin jännä juttu. Tuote onneksi tuu ketään, niin mä voin... Hops. Kiitos! Se antoi tilaa mulle, se oli... Se oli rehti kaveri. Voi kyllä olla, että mä en nyt ehdi unihommiin ennen kuin tota tulee sakkoja. Isoja sakkoja annamme ilolla. En minä muista, miten se meni, mutta niin se meni. Chinese takeout on vähän köhnön näköinen eksteriori tossa paikassa. Ei näyttänyt siltä, että sieltä mitään kurmea parasta maailmassa ruokaa saisi. Kiinalaista ruokaa, kun oli, ne oli ikkunoita edes tossa Chinese takeout. Tai jo toisaalta, eihän se puhunut, että se on ruokaa. Ehkä sitä haetaan kiinalaisia. Eihän se sanonut, että sieltä niinku ruoasta olisi puhe, vaan siellä on... Voi noutaa kiinalaisia, jos on semmoinen tarve kiinalaiselle, niin sieltä voi noutaa semmoisia. Noin. Sitten... Kohta päästään jännäämään sitä, että miten hitossa mä pääsen vetämään uukkari tällä vehkellä. Toisaalta tossa on tommonen kiekura, että ehkä se menee sillä. Ehkä se menee sillä. Tää kyllä... Ei olekaan sulava tää liike taas tällä. Tökki... Päätä kääntää se tökkii kyllä aika paljon. Oh! Oikin tossa se ristaus! Fakkos. Aika lailla tonne päin. Tossa ei kyllä ollut mitään tuolla toisella puolella. Tää on hirveä jono tää. Oi joi, kyllä se nyt nurmikon kautta menee. Hullusti meneekin. Tämä tulee päättymään ikävyksiin. Seuraavaksi tulee sakkoja, koska nyt oli tää... Tummuminen. Seuraava on sitten sakkorangaistus. Menemme jatkoajalle. Täällä ei varmaan tule ketään vastaamalla, että tää on semmonen tie, että täällä ajaa ainoastaan pelaaja. Voi pojat ja tytöt kans. Tyttöjä unohtamatta. Jos unohtaa tytön, niin mitä jää? No pojat jää silloin tietenkin, mutta... Nyt on ikävän tuntunen juttu. Nyt on vähän silleen ikävä, että tää vaan... Jyrkkenee tää mäki. Mä en mä tiedä jyrkkeneekö. Nyt tonne päin lisää, että se ei... Ota tohon... Kaiteeseen kiinni! Nyt väännä pete. Katapulta mahtuu tulemassa. Kalliot kyllä aika lähellä, mutta... Nyt ei saa pysähtyä, pete. Pete, jaksaa. Vaikka menisit 2 mailia tunnissa, niin mene. Pete, mene 2 mailia tunnissa. No 4 on parempi tietenkin, mutta... Pete, älä petä. Sinut on, Pete, rakennettu tähän nousemiseen. Tämä varoin edelleen tuota puolta, koska jos mä tökkään tämän keksinyt johonkin, niin... Se loppuu sitten siihen se kulkeminen. Täällä on komeet nähtävät näköalat, mutta tota... Nyt näyttää siltä, että me joudun nukkumaan sitten tässä... Tässä kabinissa, missä ei kunnossa nukkumapaikkaa. Hetkonen.
Onks tää nyt sit se unialue? Nyt on ehkä huono. Mikäs se oli se nappulun pano äsken? Koota. Ei. L. Ei. P. Voi pilleri. Nyt mä pysähdyin liian aikasin. Ja mä semmonen juttu otan tää toi pois. Okei, etsimme nukkumapaikan täältä. Tosta. Ennen kuin tulee sakkojen, vedetään tirsat. No niin, kivasti sitten vesisade tuli kans. Tämä vai luu taaksepäin tämä laita. Mitenpä semmonen juttu, että hetkonen, pitäis mun käynnistyä. Pistää vielä noin. Hei. Pitkät päälle, niin... Itseasiassa nyt mä käyn kurkkaset valikoista ne asetukset, näppäimet. Vaihde ylös vinkki. Vaihde alas vinkki. Vaihde ylös, mutta se on vaan... Nyt sitten... Se ei tässä nyt oikein päde. Moottorijarru, hidastimen suurennus. No voi pizzeria. Vaihde ylös vinkki. Mitä hittoa se tarkoittaa? No mulla on tämän nappuloita, pistetään vaihde ylös tuohon. Tuo. Sitten otan tuosta nappulaviidakossa toi nappula käyttöön ja alas vinkki. No nyt kyllä kummalleen termit, mä en tiedä mitä tuo meinaa, mutta ehkä me näemme sen kohta. Kolmonen. Kyllä se muuten vaihtaa sen. Vitut. Vaihtaa sen. Anteeksi kielenkäyttöni. Missä se on se? Tästä me aika hyvin. Meni. Inputin pois. Traileri kiinni. Sitten pistään nykyinen silmä. Ja... Mielä vaihda pienemmälle vaihteelle. Voisi V pistää päälle. Nyt suoremmaksi. Nyt on kuulkaa jännät paikat. Tämä toi pitkät voit pois, mä ehkä näen paremmin tässä. Kyllä tämä tässä vielä voitoksi muuttuu, ainakin tämän mäen osalta. Tai siis liikkeelle lähden osalta. Kyllä. Tuossa perävaunussa saisi kyllä olla jotain valoja. No on tuolla joku killukka tuolla. Passa meni hirveästi hietikolle, koska se hidastaa vaan matkan tekoa. Rest area. No vessa oli sentään, siellä oli hyvä yöpyä. Jotain asuntoautoja, ei kun vaunuja. Ehkä tuolta olisi voinut käydä kysymästä, saanko tulla jonkun viereen nukkumaan. Tosin se ei tarvitse kyllä ketään paikalla, mutta se on pelkkiä vaunuja vaan, että siellä ei... Pistää pyyhkiät päälle. Mikäs nappula se oli? Se on toi. Ei kun tuo. Nyt pitäisi edelleen yrittää muistaa välttää noita tolppeja ja sitten tätä kaidetta, koska... Tämä laite
jää helposti kiinni noista reunoista, kun se on niin leveä. Mä en nyt näe yhtään, missä se menee, koska yö ja pimeys. Nyt se jää kiinni tuohon kaiteeseen, ei auta mikään. Ei jäänyt ihan. Sitten tulee haastava kääntyminen. Ehkä. Oi suakeli. Otteko se pois nyt sen? Otti. Mitkä pois? Heijastaa liikaa. Sen kyllä varmasti pysäkku kun momentumi on saatu. No eihän se niin kauhean haastavasti ollutkaan. Pikkasen tuli äitiä ikävä tuossa. Siinä kun se jämähti siihen hiekkaosuudelle, mutta... Tämä 60 tonne pyynniksi taas, niin ei tarvitse painaa itse kaasupolinta, kun... Auto hoitaa sekä vaihteiden vaihdon että kaasuttamisen. Se oli jännänlainen paikka se. Kello on tällä hetkellä mitä? Se on 12:30 yöllä. Harmillinen juttu, että piti tälleen yöllä ajella, mutta toisaalta... Toisaalta... Tulipa tätä päivää jo kuitenkin aika paljon. Ja nyt ollaan jo valkenemaan päin, että ollaan selkeästi enemmän päivän puolella kuin... Tai siis niinku... Ei luulisi, että pimenisi enää, että nyt alkaisi kirkastumaan olo ja mieli ja sielu. Matkaahan meillä ei enää ihan hirveästi ollut jäljellä. Se ei nyt poiminut multa sitä merkkiä. No, tästä pitää nekoksemaan suoraan, ei kääntä uudestaan tonne, missä äsken käytiin seikkailemassa. Vesisade on loppunut ilmeisestikin. Tää on vilkut, eiku viikset pois päältä. Viikset pois päältä. Oho. Viikset pois päältä. Ja sitten käännytään loivasti. Naps. Nyt pitää kun napsaan kurkkaa karttaa, että mä ymmärrän miten mennään. Miksi tuolla oli toi... Jaha. Tämä on kummallista tämän poistaminen. Nyt se lähti pois. Katoinkin, että se... Toi reitti ei näytänyt ihan oikealta. Jos vetää, niin tulee vastaan niin ja saman tien tulee vastaan. Eikö se kääntyikin toiseen suuntaan? No niin, ja saman tien tuli vastaan. Niin tässä oli tämä pollariauto. Tuota mäkeä ei tule vastaan kukaan, koska pitää ottaa aika loiva käännös. Ja, vilkku meni päälle tuplaten. Nyt jos kaatuu muutama alikersan, ei kun korporaalin natsa, niin se ei haittaa. Kunhan muuten ei tökkäisi laite mihinkään, tai perävaunu varsinkaan. Sitten pitäisi päästä tolle tielle, ketään ei siellä mene, joten... Siitä vaan loistavasti ja makkari taas päälle, niin tarvitsee itse painella kaasua. Mä vähän vilkastan, mitä tie näyttää. Ihan hyvältä näyttää. Nyt tulee joku takapäin. Tirsk. Ei tullutkaan, se jäi tonne perään roikkumaan. Tirsk. Nyt se lähti oittamaan. Antakaa vähän tööttiä. Herätkää! Vartiotorni kaatuu. Ehe. Siinä olisi jonkin näistä rantaa. Tänne voisi mennä kastelemaan polvensa. Tosi ehkä nyt, mutta... Ensi viikon torstaina. Paljonko meillä on vauhti? 43 mailia. 44. Kiihtyy ihan mukavasti. Enää on haasteena
päästä pois tältä tieltä. Todennäköisesti se on ramppi ylöspäin. Sen jälkeen sitten se kääntyminen sinne lastaus- tai siis tavarantumuspaikalle. Se on haaste numero 2. Sillä voi jee. Sillä voi jee. Kun se voi olla kuitenkin ahdas. Ahdas sisään kääntyminen, tai se portti. Ja on kyllä yksinkertaisimmillakin kuormilla kasauttanut siihen portin pieleen ennenkin, ettei jos ensimmäinen kerta, kun näin sitten käy. Vähän täällä on liikentä tähän aikaan yöstä. Pistetään pitkät päälle, niin nähdään vähän menevän maailman menoa. Tai täällä on hirveästi maailman menoa tähän aikaan, kun yksi auto tulee takana ja kaikki muut nukkuu. Tuolla meni yksi hullu ajalle ja tuolla. Ui saakeli. Mä ensin katsoa, että nyt kasahtaa noihin tynnyreihin, mutta ei. Tai mitään pollareita oli. Tommosia tötsiä. Jano kyllä olisi. Suuta kuivaa. Puska tuli tuossa läpi, vaikka se kivi tuolla. Suuta kuivaa, mutta kyllä minä taistelen tämän katkeraan kuivaan loppuun tämän suoriutumisen. Ja ennen kuin ruvetaan juopatteluhommi ensinkään. Paljonko meillä on matkaa jäljellä? Missä nappula se näkee tuolta? Ei kun tuolta. Fakkas tät. Nyt tämmönen kilkasukuu, tämmönen ulahdus kuuluu jostain. Mä tuntuu, onko se pelistä vai päästä vai vehkeestä. Tirsk. Täällä ei nyt kauheasti maisemia katella tässä pimeydessä. Nyt taas hyytyy, mutta kohta lähtee. Alamäki alkaa. Edessämme laveampi tie. Täällä vilkuttelee joku valo. Siellä pollarit. No oh. Pollarit on pussauttanut sinne. Pollarit oli pussauttanut sinne tommosen reka. En ehtinyt katsoa, mitä siinä oli kyydissä. Näytti vähän niin kuin tukkeja, mutta en ole kyllä varma. Jahas. Sitten tuli tämmönen hidastetöyssy. Mitä kutsutaan meillä ammattipiirissä mäeksi. Siellä menee veli rekkakuski ohitse. Ei pannut tööttiä sentään. Minäpä painan. Ops. Se oli moottorijarru. Eikä ollutkaan, kun se lähtee bakkari pois päältä. Paska. No. Nyt mä tein sähläys. Nyt tuli yhtäkkiä hirveä kasa porukka. Isot auringot pois päältä, koska tulee väkeä, niin se on ikään kuin grillaantuu niskakoon, niin tuuheat valot paistaa. Ja sitten nyt minä kyllä taas näen mitään tuonne risteykseen. Sitten mä tuosta tuuheat valot taas päälle. Jessus sentään. Kirkasta on kuin ravintolassa. Nyt tulee taas joku hoituskaistaa pitkin. No ei tuukkaan, perässä se roikkuu vielä. Oh, tämä on yllättävän jännää. Onneksi ei hiekkatieosuuksia ollut enempää jo. Oppista. Vähemmän jännää olisi tullut, jos olisi käynyt nukkumassa ennen tämän keikan alkuun, mutta jossain syystä sitä ei vaan koskaan muista. Tässä eikä ETS-2, että tirsat pitäisi vetää ennen kuin ottaa sen keikan. Saakeli, tonne kun olet mennyt mennä, niin herrlurelei. Sen onneksi päässyt. Tässä aina käydään ottaa ne nokoset ennen kuin lähtee ajohommiin, koska siinä käy aina sitten silleen, että jaha, on ajanut 2 kilometriä ja nyt on nukkumisaika. Väsyy painaa. Sieltä mennään ohi, kyllä niin. Elkaminolla paihettiin ohi niin, että soi. No ei soinut, mutta olisi voinut soida. Myhdymme taas. Kato, se osaa laittaa pienemmän pykälän sinne. Jaa, meillä on cruise controlissa 45 vauhti. Miksi se on niin... Nostanpa sinne 60 nyt edes.
satasen vauhtia, jos päässä niin kuin meikäläisittää oikeita numeroita, oikeita yksikköjä, niin satasen vauhtia. Satasen laina. Nyt. 38, 37, 36. Pitää pitää ruori suorassa, että se tulisi vähemmän tekemistä noille renkahille. Pysyisi ehkä paremmin. Vauhti päällä. Sieltä mennään ohitte oikealta ja vasemmalta. No ei mennä kuin vasemmalta ohi, mutta kuvainnollinen termi. Eikä mene joku yksi ohitte vaan, että turha palunkata. Nyt on 30 vauhti. Oh fuck! Pikkuisen moottorijarrua. 30 oli vauhti. Eiku siis... Eiku... Perkele. Tuota... Noin. No nyt kun se on 55 taas. No niin. Tämä napsutusääni johtuu siitä, tai tulee siitä kun minä painan tästä button boxista. Tällaista vipua, joka nostaa tai laskee vakionopeuden säätimen vauhtia. Niin sit kuuluu tommonen napsutus tai napsa. Tie on vielä suora. Rekka. Ei olekaan kuin yksi rekka. Nyt haukut ottaa oikeesti. Noin, nyt se on tehty. Mulla ei tässä ole nyt. Mun taas eri konfit tähän peliin ja ETS 2. Ei, tuolta mun saa vaihtua kartan. Kartan. Oxnard, eikö mä sinne ollut menossa? Ei se halua kääntyä tonne kyllä vielä. Sitten me potatamme suoraan. Tossakaan me ei käänny vielä. Tämän laitteen kanssa, kun ei kovin mielellään tee mitään virheitä, koska tämä kostautuu hyvin helposti tällä töppäily. Saattaa semmonen hyvinkin pieni liike-erhe kostautuu niin, että sitten ollaan puoli tuntia oikeata aikaa remppaamassa edestakaisin ja hiki valuu ja punottaa posket ja hiki haisee ja balalaikka soi. No ei soi balalaikka, kun en osaa soittaa, mutta voisi soida. Edelleen pysyn tällä kaistalla, koska elämä on tonne päin. Nyt on taas kyllä niin musta tuo asfaltti, ettei tässä. Ja tuolla vilkuttaa kilkuttaa tuo tänne näin pallukka. Joka me seuraavassa käännytään sitten. Kyllä, seuraavassa rampista vaihdamme suuntimaa. Ja nyt sitten alkaa jännät hetket. Mutta pakko vähän jarruttaa, koska tie on tuntematon. Pitkät päälle, koska tie on tuntematon. Vilkku päälle, koska tie on tuntematon. Oi, pitkäksi menee. Puu. Nyt meni kyllä niin tuurilla, että laivat on kateellisia. Tuonne se paron pitää saada. Se näyttää aika tilavalta toi pihapiiri tossa, että se voisi ehkä saada ne... Että kannattaa junarata ensin. Ei mennä... Ei mennä junarataa pitkin. Takaa tulee joku, mutta mä pikkasen ottaa lainaa toiselta kaistalta täällä samalla tavalla, kun hän lainaa. Tosta se ei vielä ole. Onhan tämä seuraava ovi aukko. Mennään tänne nyt tätä aika keskellä. Elää saakeli. Tosta se menee. Noniin. Kiitos. Fakkos! Se eikö nyt taivu tosta? Se on nyt pakko taipua, koska se... Kamera! Olepa minun ystäväni. Nyt minä ajan aika
Pörränsi sitä ohitse, mutta minkäs teet? Voi crap. Voi crap. Voi crap. Voi crap. Tätä nimittäin ei perutella kauhean simppelisti. Tää on nyt varmasti valmiiksi vinossa, joten tää... Väärin päiviä kaikille. No niin, linkkuun menee tuosta. Mene linkkuun sitten. Kunhan et osu seinään tai mihinkään. Ei hitto. Pakko ottaa tuo irti tosta jo. Käydä pelkällä nupilla pyöräyttää toi. Tuo auki tuosta. No jaa, täällä ei näkyy aika, kun mihin laitetaan vaihtoehto. Mihin se nyt haluaa tämän... Tuonne. No, tuon minä saatan ehkä onnistua tekemään. Apsisto. Teemme semmosen, paitsi että jaa. On pakko tuota eteenpäin, koska muutenhan se... Se ei käänny tosta. Siitä kyytiin. Sitten kurkataan vähän, mitä se näyttää. Voi että. No, meni pyyhkeetkin päälle. Pois pyyhkeet! Siellä on joku... Joku nyt... Ai jäi, se ottaa kiinni tonne jo. Nyt pitäis kääntää sitä kaikki tonne. Ei riitä. Enkä ohita kyllä nyt. Nyt on semmonen soppa keitetty, että se on syötävä. Varata teemme linkku. Täältä voidaan taipua kuitakin, niin voidaan mennä tässä niin... Niin paljon tänne päin. Perhana! Saan nyt tänne päin, se taipuu kuitenkin, niin voidaan niin paljon kuin mennä, niin eihän se... taipunutkaan. Sitten niin tätä reunaa kuin mahdollista. Ihan ehkä noin läheltä ei tarvitsisi mennä. Pois tuo. Ehkä ehtii suoristua tässä matkalla. Ehtii se. Anna plim jo. Tuli sieltä. Se tuli aika hyvin. Perävuonna ei tullut vaurioita yhtään. Nuppiin kai tullut yhtään vaurioita. Moneen muuhun asiaan tuli kyllä vaurioita. Nami. Tästä tuli vähän pidempi video taas. Kattokaa, sieltä tuli seuraava leveli. Katos. Mennään tuossa järjestyksessä arvokuljetukseen seuraava täppä ja... Semmonen seikkailu. Kiitoksia niille, jotka sattuivat katsomaan tänne asti tämän videon. Ne, jotka eivät katsoneet tänne asti, niin no, ette te sitä tätä viestiäkään kuule. Hei.